vähän harmitti siinä valatilaisuudessa. Meitä oli niin monta uutta ministeriä kerralla, että minun sormet ei kyllä koskaan yltäneet lähellekään Raamattua siinä kohtaa, kun sitä ministerivalaa vannottiin, mutta yhtä kaikki vala tuli pätevästi vannotuksi ja se on sitten, siltä osin oli hoidettu. Mutta sitten sellainen hyvin dramaattinen asia siihen ensimmäiseen ministeripäivään liittyen oli se, että mä olin pari päivää aikaisemmin ollut ulkoasiainministeriön valtiosihteeri Antti Satuliin yhteyksissä siitä, että miten mun perehdyttäminen ulkoministeriössä aloitetaan. Ja Antti sanoi mulle puhelimesta, hän on pohjoisessa hiihtämässä, ja että aloitetaan pääsiäisen jälkeen sitten tiistai-aamuna, ja näin sovittiin. Ja kun olin täältä Helsingistä asunnoltani lähdössä kohti kotiani Kainuuseen, niin uutislähetys oli mulla telkkarissa auki, jossa kerrottiin, että valtiosihteeri Satuli on kuollut. Ja se oli kyllä niin kuin hirveän dramaattinen alku sille. Olin itse juuri pari tuntia aikaisemmin tullut nimitetyksi ulkoasiainministeriön ministeriksi, niin siitä se sitten lähti. Hyvin pinnalle nouseva kokemus siitä alkutaipaleesta oli kyllä semmoinen, että se on niin kuin mutavyöry, että kaikki asiat ja tapahtumat niin kuin vyöryvät päälle ja sitten on vain räpiköitävä kovasti, että pidetään nenä sen vyöryn päällä, että pystyy hengittämään. Kyllä se on niin kuin huikeaa se alkuvaihe varsinkin, kun kaikki on uutta ja se tulee kuitenkin niin kuin satalasissa, että siinä ei ole mitään semmoista, että hissukseen aloitellaan, vaan se on heti täysillä käynnissä. No kyllä se oli vaikeaa, erityisesti sen jälkeen sitten, kun sillä toisella ministerikaudella, niin ympäristöministeriössä, kun olin saanut sitten toisen lapsen, niin että mulla oli 2,5-vuotias kotona ja vajaa 1,5-vuotias kotona, kun mä tulin sitten takaisin ministeriksi, niin kyllä se oli, varsinkin se ensimmäinen vuosi oli kyllä ihan hirveän raju, että kun yöt valvoo pienen tai pienten lasten sänkyjen äärellä ajoittain ja sitten voi katsoa niin kuin aamuilla 4 ja 2,5 tunnin kuluttua mulla tullakin jo autopihaa hakemaan ja se oli aika kovaa ponnistusta, mutta onneksi mulla on ollut sitten hirveän hyvä tukiverkko, että kuitenkin on kaikki asiat saatu järjestämään ja kaikista on saatu huolehdittua. En ole itse kokenut, että se olisi vaikeampaa, että ehkä pikemminkin silloin nuorena ja tuoreena kansanedustajana, niin kyllä koin sen, että naisena siihen saa tiettyä myöskin niin kuin etulyöntiasemaa. Että esimerkiksi naisten lehti julkisuus ja yleensä sellainen julkisuus, joka nuoriin naisiin politiikassa kohdistuu. Samoin kuin se, että ainakin omassa eduskuntaryhmässäni silloin ensimmäisellä eduskuntakaudella, niin nuoria naisia ei ollut kovin paljon. Niin pikemminkin nostettiin ja annettiin vaativia tehtäviä. Et sillä lailla niin kuin siitä oli hyötyäkin. Mutta kyllä uskon, että aika laajasti on niin, että naiset sitten jossakin vaiheessa, tietenkin varsinkin sitten kun sitä perhettä on, niin itse enemmän kuin miehet niin kuin asettavat rajoja sille omalle etenemiselleen. Eli tekevät siis valintoja joidenkin muiden asioiden hyväksi kuin sille uralle heittäytymisen hyväksi. No semmoinen jonkin tyyppinen motto minulla on, että helpot hommat voidaan jättää muiden tehtäväksi. Se tarkoittaa siis ajatuksellisesti sitä, että vaikeat hommat hoidetaan ihan itse. Kyllä tämä julkisuuden paine ja varsinkin tietynlainen tämmöinen niin kuin hektisyys tai niin kuin välitön reaktiokyky on tullut tässä nopeammaksi. Ja se välitön reaktiokyky koskee nimenomaan suhteessa tähän viestinnälliseen rajapintaan, onpa se sitten tiedotusvälineet tai sosiaalisen median maailma. Tämä on ehkä sillä tavalla mennyt entisestään vähän kovempaan päin, että kyllä ministerit hyvin kovaa kohtelua tuolla internetmaailmassa ja somemaailmassa ja sähköpostimaailmassa saavat. Tosi kovaa. Korkea virkamies saa ja voi keskittyä asioiden, vaativien ja monimutkaisten asioiden hoitoon, mutta ei ole laisinkaan samalla tavalla jatkuvasti tuon julkisuuden kanssa tekemisissä kuin mitä poliittiset päätöksentekijät ovat. Et se on musta todella suuri ero. Pelkään pahoin, että olen ehkä näiden kokemusten myötä tullut kuitenkin ripauksen verran kyynisemmäksi monien asioiden suhteen. Ja voi olla mahdollista, että olen ehkä vähän kärsimättömäksikin tullut ainakin tietyissä kohdeen. Mutta
niin kyllä koen itse, että sellainen hyvin voimakas tämmöinen niin kuin elämänmyönteisyys ja valoisuus minussa on kuitenkin säilynyt, että pohjimmiltaan tämä on tosi mahtavaa. Kyllä se on monella tavalla iso asia, että se on kansakunnan rakentamisen saavutus ja pohja. Ja tietenkin perustekijä siinä, että meillä on maailman hienoimmassa tai vähintäänkin yhdessä hienoimmista demokratioista mahdollisuus kuitenkin itse ratkoa omia asioitamme. Kunhan me onnistutaan vahvistamaan sellaista yhteen hiileen puhaltamisen henkeä ja vahvistetaan itsessämme ja toisessamme myöskin uskoa ja luottamusta siihen, että kyllä pärjätään, niin uskon, että me myöskin pärjätään. Ja me pitää aina muistaa tosiaankin se, että aina voidaan tehdä vähän enemmän ja nimenomaan yhdessä tehdä enemmän. Kyllä tämä kansakunta, sen historia on näyttänyt, että kovista paikoista selvitään, niin varmasti meissä on kosolti osaamista ja voimaa vastata myös tulevaisuuden haasteisiin.